Mä oon Emmi Parkkisenniemi, lumilautailija ja harrastusvuosia tulee nyt tammikuussa 8 vuotta. Mun highlightit on ollut oikeastaan viime kautena. Ensimmäistä kertaa olin maailmancupin slopestyleissa ja pääsin finaaliin siellä ja 5 sijaa tuli sitten lopulta. No, mä odotan lumoyhteistyöltä nyt lähtee 4. vuosi käyntiin. Oli kyllä huippu olla tässä porukassa mukana. Mun ensi kauden tavoitteet on oikeastaan, että saisin ehjän kauden, joka tuo mulle sitten paljon laskemista ja lähdetään katsoa, että mistä muu on. Sitten kisat tulee ja siellä katsotaan sitten taas sitä kauden parasta. Mun lempari lumilautaten temppu on kyllä frontti 3 Stalefishillä. Oikein jalka ajalla niin mä pyörin oikealle 360 astetta ja otan Stalefish grabin eli takakädellä takakannista ja bounaan sen takajalalla.